Roadtrip Eurooppaan videosarja päättynyt viime sunnuntaina. Ja kiitos paljon teille kaikille, ketkä olette kattonut niitä jaksoja ja kommentoinut. Ja tervetuloa kaikille uusille tilaajille. Tänään on nyt sit vuorossa vielä tämmönen vinkkivideo Eurooppaan autoilemisesta. Vähän samantyylinen, minkä me on tehnyt aikaisemmin Norjaan autoilusta. Eli heti ton meidän pohjoisen roadtripin jälkeen me käytiin haaveilemaan uudesta roadtripistä ja päätettiin sitten suunnata Eurooppaan. Ja tämän videosarjan alusta löytyy videoita meidän matkasuunnitelmista, että siellä on reitistä, pakkaamisesta ja lähdöstä. Mut nyt vinkkejä Eurooppaan suuntautuvasta automatkasta haaveileville. Me valittiin meidän ajankohdaksi tosiaan touko-kesäkuu, jolloin ei ole vielä alkanut pahin turistikausi ja se oli kyllä tosi hyvä valinta, että minä suosittelen sitä, että kaikki paikat oli jo auki ja säätkin oli tosi kesäiset. Eurooppaan autoillessa on tosiaan 3 yleisintä reittivaihtoehtoa, että joko voi mennä suoraan Ruotsiin laivalla, niin kuin myökin tehtiin ja sitten jatkettiin sieltä ajamista, tai sitten voi mennä suoraan Saksan laivalla, tai sitten voi ajaa Via Balticaa pitkin. Meidän matka kesti 31 päivää, 4,5 viikkoa, ja se oli kyllä tosi sopiva, mutta oikeastaan pidempikään aika ei olisi ollut pahitteeksi. Meidän pääkohteet oli oikeastaan Sveitsi, Italia ja Itävalta, mutta koska me ei oltu ikinä käyty Saksassa tai Tanskassa, niin me haluttiin myös pysähellä niissä. Niin sinne kului kans tosi paljon matkapäiviä, niin ensi kerralla me ehkä sitten ajettaisiin suoraan jo nopeammin alas. Mie keräsin silloin ennen matkaa tosi paljon ylös kaikkia mielenkiintoisia kohteita, joka oli tosi hyvä, niin sitten ei mene tien päällä siihen aikaa eikä tarvitse taistella huonon netin kanssa. Niiden pohjalta me sitten suunniteltiin sitä meidän reittiä, mutta kannattaa miettiä omat semmoiset lempparikohteet, koska kaikkialle ei kuitenkaan sitten ehdi tai pääse. Mutta meillä tuli tosiaan 6300 kilsaa ja 102 tuntia ajoa tällä retkellä. Mutta kaiken kaikkiaan ennen matkaa ennakoi ja suunnittele. Eurooppaa ajaessa tarvii tosi paljon hoitaa etukäteen juttuja, että tarvii hankkia vihreitä korttia ja autossa pitää olla kaikkia tarvikkeita, kuten heijastinliivejä ja ensiapulaukkua ja kannattaa kurkata niitä tuolta minun pakkausvideosta. Huomioi suunnittelussa myös paikalliset pyhäpäivät, et etenkin touko-kesäkuussa niitä tuntuu olevan tosi paljon, että meillä osui Tanskaan just helatorstai ja Saksassa oli monta pyhäpäivää ja muutenkin tuntuu, että niillä on paljon kaikkia pitkiä viikonloppuja ja muita. Kaupat on Saksassa kokonaan sunnuntaisin kiinni, että senkin suhteen kannattaa ennakoida ja siestä vaikuttaa myös silleen, että esimerkiksi leirintäalueiden respat on niihin aikoihin kiinni ja ne portit ei aukea silloin ja autoa ei saa käyttää niinä aikoina. Ja että kannattaa suunnitella omat päivärytmit se huomioiden. Me oltiin pelkällä englannin kielellä liikkeellä ja pärjättiin, mutta saksankielisissä maissa olisi ollut tosi hyvä osata edes vähän saksaa, koska niiden englannin kielen taito on tosi heikko. Mutta onneksi sitten elekielellä ja muiden ihmisten avulla kyllä aina selvittiin. Me maksettiin kaikki pääasiallisesti kortilla, mutta kannattaa kyllä olla käteistäkin mukana. Et meillä oli 3 tilannetta, jossa kortti ei sitten käynyt, niin sitten oli hyvä, kun oli käteistä mukana. Mutta meillä oli vaan euroja ja hyvin pärjättiin. Ajamisen suhteen siellä pärjää kyllä varmasti. Ja tien kunnotkin tuntuu olevan ihan hyviä, että ainoastaan Saksassa se kaikista oikeinpuolimmaisin kaista oli välillä aika semmoista juovasta ja pomppusta. Ja matkailuautolla ajaessa on paras käyttää sitä kaikista oikein reunimmaista kaistaa, paitsi sitten ohittelujen aikana, mutta jos jää muille kaistoille pitkäksi aikaa, niin ne alkaa kyllä herkästi sitten tööttäilemään. Ruuhki oli etenkin just Saksassa ja siellä välillä sitten seisotaan, mutta sitten kun se sumppu taas avautuu, niin se liikenne lähtee kyllä vetämään hyvin, mutta jos on tiukka aikataulu, niin kannattaa varata lisää aikaa. Alppei kohti mentäessä ne tiet muuttuu sitten pitkiksi ylämäiksi ja pitkiksi alamäiksi. Eurooppaan ajaessa pitää varautua tietunneli- ja siltamaksuihin. Et meillä oli Tanskaan ajaessa Juutenrauman silta 100 € ja Isonbeltin silta 50 €. Niissä on aina ennen sitä siltaa sitten semmoinen maksupiste, missä mennään halutulle kaistalle ja maksetaan siellä. Sveitsin tietarra maksoi 38 € ja Itävallan vinjette noin 8 € ja ne saa sieltä rajalta ja huoltoasemilta. Ja Italiassa on paljon tiemaksuja, että siellä tulee vastaan niitä maksupisteitä, joissa sitten kaistoittain maksetaan tai sitten saa lipukkeen, mikä maksetaan sitten myöhemmin.
mutta ehdottomasti Italian käteistä mukaan, että ne maksut oli ihan jotain 2-3 euroa aina kerralla. Ja Itävallassa meillä osui reitille yksi tunneli, jossa oli sitten ennen sitä tunnelia se maksupiste ja se oli 11 euroa. Saksassa pitää olla tietyissä kaupungeissa ajaessa ympäristötarra ja sen voi ostaa Saksasta jostain katsastuspisteistä tai muista, mutta kannattaa ostaa se jo etukäteen Suomessa ollessa. Autoliitolta sen saa esim. 20 euron pintaan. Niin sitten ei tarvitse stressata sitä siellä tien päällä. Dieselin hinnat vaihteli vähän maittain. Ja muuten me tankattiin joka maassa, paitsi Sveitsistä me selvittiin tankkaamatta. Ja melkein kaikissa maissa oli itse asiassa maksu sinne sisälle kassalle. Et ei ollenkaan semmosia pömpeleihin niin kuin Suomessa. Ja siellä on usein erikseen myös palvelutankkauskaistat, niin katon mihin ajat. Parkkipaikkoja oli usein aika hyvin ainakin noitten turistikohteiden luona, joissa me käytiin. Mutta usein siellä on just sit kiellot, että ei matkailuautoja. Ja sit matkailuautoille on usein semmoinen oma erillinen parkkipaikka. Ja meille osuneet parkkimaksut oli kaikki aika suht ok-hintaisia, mutta useimmiten me jätettiin aina auto sitten leirintäalueelle ja tehtiin sieltä käsin retkiä. Euroopassa on tosi paljon autovarkauksia ja rikollisuutta, niin kannattaa varautua ja ottaa riskit huomioon. Et jos sä näytät siltä, että sulla on arvokasta tavaraa mukana tai sun auto on arvokas, niin heti jos sä pysähyt johonkin huoltoasemalle tai ostoskeskuksen pihaan, niin siinä alkaa pörrää ympärillä porukkaa vähän mittailemassa, että näkyykö siellä sisällä jotain tavaraa ja jääkö joku sinne autoon vai jääkö se auto ihan yksin siihen. Ja mie suosittelen varautumaan mieluummin ennakkoon ja pitämään just aina mukana kaikista tärkeimmät tavarat, kuten vaikka muistikortit ja kiintolevyt, joiden sisältöä ei voi edes korvata. Mutta ennen kaikkea pidä silmät selässä ja katso, että kukaan ei pääse liian lähelle autoa, vaikka puhkomaan renkaita tai jotain. Ja tarkista, että sun vakuutukseen kuuluu, että se korvaa automurron. Me päätettiin sitten oman fiiliksen ja turvallisuuden takia yöpyä kaikki yöt leirintäalueella tällä reissulla. Niin meillä tuli sitten 25 leirintäalueyötä, joista 2 oli stellplatseja. Niiden tasot ja laatu tietenkin vaihteli. Että osassa kuului esim. Sähköhintaan ja osassa se laskutettiin sit erikseen kulutuksen mukaan. Osassa piti maksaa wifistä erikseen. Ja parissa paikassa sähköteho yhdestä sähköpylväästä ei riittänyt, jos siihen meni liian monta autoa samaan pylvääseen, niin sitten se sähkö välillä katkeili. Mutta tosi rauhallisia oli kaikki leirinnät, että ainut melut mitä kuului niin oli eläimistä, kuten esim. Niistä puluista. Hinnat vaihteli 13-41 euron välillä ja jakautui maittain näin, että Sveitsi oli selkeästi kallein. Matkailuautopalveluittenkaan meillä ei ollut nyt mitään ongelmaa, kun me yövyttiin leirintäalueilla, niin sit siellä pystyi aina helposti täyttämään vedet ja tyhjentää vessa ja muuta. Mutta Euroopassa on muutenkin tosi hyvin noita palveluita tarjolla, että tien 5 voi pongailla milloin tulee asuntoauton kuvake, niin sit siellä on palveluita ja ainakin kaikki, mitkä meidän kohdalle osui, niin oli ihan ilmaisia. Tän reissun budjetti erosi nyt täysin siitä pohjoisen roadtripistä, että nyt yöpymiseen meni tosi iso osa budjetista, kun taas pohjoisen roadtripillä ainut suuri kulu oli pääosin diesel. 25 leirintäalueyötä 2 henkilöltä maksoi yhteensä 730. Dieseliin meillä kuluu 6300 kilometrillä 850 euroa. Eurooppaan mennessä tulee myös matkustamiskuluja paljon enemmän, että kaikki tiemaksut, sillat, lautat. Meillä meni niihin yhteensä 360 euroa, mutta siinä pitää huomioida se, että Capeadria Oy tarjosi Siljalänin kanssa yhdessä meille ne laivamatkat Helsingistä Tukholmaan ja Tukholmasta Helsinkiin, niin ne ei näy tuossa budjetissa. Muu liikkuminen, kuten julkisten liikennevälineiden liput ja parkkimaksut vei meiltä 100 euroa. Ja aktiviteetteihin, kuten pääsylippuihin ja gondolilippuihin yhteensä 125 euroa. Ja ruoan suhteen me mennään aina aika edullisesti ja tehdään suurin osa ruuista itse ja käytiin tälläkin reissulla vaan pari kertaa ravintolassa. Niin meidän ruokakulut oli oikeastaan samat, mitä ne olisi kotonakin ollut. Eli yhteensä tämä meidän 5 viikon roadtrip kustans ilman ruokakuluja 2 henkilöltä yhteensä 2165 euroa.
Eli Eurooppaa pitää varata enemmän budjettia. Ja tuohon budjettiin ei ole muuten otettu huomioon ollenkaan etukäteen tehtyjä tarvikehankintoja tai vakuutuksia tai muuta semmoista. Mutta ehkä toi antaa teille vähän osviittaa, jos olette suunnittelemassa samanlaista retkeä. Mie suosittelen ehdottomasti automatkaa Eurooppaa, että sit kun sinne saapuu, niin siellä on tosi lyhyet välimatkat toisiin maihin ja voi helposti käydä samalla reissulla monessa eri maassa ja kulttuurissa. Mutta tässä oli nyt kaikki vinkit, mitä tuli mieleen. Jäikö teille jotain kysymyksiä? Niitä saa laittaa tonne alle kommentteihin. Olisi kiva kuulla myös teidän kokemuksia. Ja ootteko te kiinnostuneita automatkailusta ja tämmöisistä pidemmistä roadtripeistä?